kauan mulla oli vähän niinku semmonen hassu olo välillekin, että en mä vaan pystynyt niinku sanomaan, että mikä mä olen. Mut mä olin projektivetäjä, projektijohtaja, mä olin kunnon projektin nomadi. Minä olen Elinberg ja tämmönen niinku rakentajan poika Tammisaaresta. Tulihan siinä tehty kesätöitä jo aika erittäin pienenä siinä. Olin myös isän työmailla vähän siivoamassa ja tekemässä vähän näitä aputyöhommia. Ja siinä vähän niin oli se homma niinku veressä. Niin, se oli vajaa vuosi sitten. Helmikuussa 2012 perustin sen oman konsulttiyritykseni. Sitten oli just tää tilanne, että ei vaan ole niin kuin löytynyt mitään semmoista järkevää toimista. Ja tuntui vaan, että koko ajan vähän, että oli vähän juureton. Ja vähän oli tämmönen kulkukoira, että vähän koko ajan vaan mä niin kuin olin jonkun luona. Olin jossain kokouksessa ja näin, mutta sitten mä jäin sinne vähän istumaan. Sitten vaan niin kuin tuli tämä idea mieleen, että hetken, että hei, minähän olen tämmöisen asiantuntija. Eli mä nyt koko ajan niin kuin teen näitä juttuja muille tai mä autan heitä ja siinä, että ne sais mahdollisimman hyvän paikan itselleen. Mulla oli se oma ajatus, että mä lähdin siitä tilasta liikkeelle. Tai se mulla oli se niinku tuttu kontakti porukka, eli just nämä suunnittelijat ja rakentajat. Ja, et sillä porukallahan me saadaan kyllä hienot tilat aikaiseksi. Ja, et nyt niinku rakennetaan yksi paikka ja lähdetään siitä tilasta liikkeelle jo sinänsä. Mutta kun se nyt koko kuitenkin niinku pääviesti ja pääkonsepti kun perustui siihen, että on niitä monta paikkaa. Et sanotaan niinku 5 vuoden päästä vähintään 50 paikkaa ympäri maailmaa ja 10 vuoden päästä niin 1000 paikkaa ympäri maailmaa. Kun työskentelytavat, työn tekeminen muuttuu, niin kyllä niin kuin tilojenkin pitää muuttua sen mukaan. Se mistä on kyse tässä meidän Konttuuret-brändissä on se, että haluamme olla mukana tässä niin kuin työn tekemisen muuttumisessa ja haluamme niin kuin olla vaikuttamassa siihen omalla tavallamme. No sit sä vaan tuut sillä koodilla sisään ja hyödyntää niitä tiloja ja tehdä oma juttunsa ja kuittaa tulos, kun sä lähdet pois ja se on siinä. Ja siinä on niinku erilaiset elementit, jotka auttavat siihen, että sä saat semmoisen mukavan ja viihtyisen olon siinä. Ja ei ole ainoastaan kyse nyt ihan niistä fyysisistä seinistä ja matoista ja kalusteista, vaan siihen liittyy paljon muutakin. Näemmekö, että me olemme mukana muuttamassa maailmaa? No ehkä vähän.